Terve, nyt vähän pelata Aspik the Prison. Escaping the Prison Break. Ihan sama, vähän sanoin väärin, mutta tämän pelaamaan. Joo, täällä Mr. Sotahuru muistatte varmaan. Juu. En mie nyt edes kattoo. Ääntähän mä oon laittanut ääntäkään. No niin, elikkä... Mitäs voitais käyttää? Käyttää eka energy drinkki. Mitä vittua siitä? Kylläpä tuli oikein pattikin tonne päähän. Jaa, pysähtyi aika. Juu. Pikkusen voimakas. Energy drinkissä tapahtuu tommoista. Tosiaan, ja I believe like a fly. Totta kai. Otaapa vielä sekin siihen. Sitten se kumminkin tukehtuu siihen. Oi vittu. Mitä vittua sille tapahtuu? Mä sanoin, että se itekin tukehtui siihen. Eikö se kuoli siihen, kun se joi sitä ES? Niin. No, mennään tänne. Rocket! Tämä muuten päihittää joka ikisen. Tästä pääse kukkaan läpi. Pattaan. Mitä ihmettä? I believe like a fly. No joo! Hei, come on. Teleportti, tietenkin. Vittu, mikään ei onnistu. Drilli, tämä onnistuu. Mitä nyt vittu? Mikä vittu? Jaa, no. Tän tuo. Tän. No niin. Kato, se meni oikein. What the fuck? No joo. PPD. Get ready. Mother fuck. No niin. No joo. Kunno sheriff. Kato, peli meni läpi. 1. Pakko kokeilla, onko muita keinoja. Entäs päntä viilaa? Ei windowia, se lentää alas aivan varmasti, koska tuolla näkyy pilvi, eli kokossa on tämä. Ensinnäkin, mitä vittua? Miten se voi, jos se viilaa sitä keskeltä, niin miten se voi vittu siitä? Oho, en mä hoksannut painaa. No, retri. What the fuck? What the fuck? Hey, he's escaping. Oh my fucking god. Tietenkin nyt granaatit. Go check yourself. What the? Fuck! Sitten se on kai pakko ottaa tuolla. Mulla on aika resuja kamaa. Mitä tuolla on tapahtunut? Tonne noin. Oikea. Please. Get him.
fail. Eikä tämä. No jos mennään oikealle. No niin. Jetpackillä lähetään. No joo. Kyllä lähtee. Now look, you're back. Vieläkin näkyy samaa pilvi. Ei voi olla tossa. Lasku varjolla. Onko se laskuvarjo? Varmasti. Mitä helvettiä? Oo. Se on just se. Entä Robe? Mä en luota noihin karhujuttuihin. Voihan vittu. Pakko se on luottaa niihin mitä ne on. En ole. No joo. Miksi aina pitää tulla auto? Pakko se on näihin luottaa. No joo. Olisi heti pitänyt luottaa näin. Miten se on noin iso? Ai mikä? Pum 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 pum. No niin. Ja tässä oli tämä video. Ja vittu! Moro.